Eli moikka vaan kaikille, Sanava täällä, ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Mä toivon, että teidän päivä on mennyt hyvin, ja mä sanoin mun yhdellä videolla, että mulla ei ole Storytime-videoita ihan loputtomiin. Ja tosi moni käsitti sen niin väärin, okei? Okay? Tosi moni luuli, että se on mun vika Storytime-video, seuraava video kanelihaaste, GG, mut niinku kyse ei ollut siitä. Mulla on tosi paljon hulluja juttuja, mitä mulla on oikeesti tapahtunut, ja ylipäätään kaikkea hullua, kaikkea tyhmää, ja mulla on tapahtunut tosi paljon, te ette tajukaan kuinka paljon mulla on tapahtunut. Ja mä oon niin kiitollinen, että mä oon saanut kokea niin paljon asioita ja mä saan jakaa niitä teille. Niin kun sen takia mä pistin tämän kanavan pystyyn. Eli nää tarinavideot ei ole todellakaan vielä loppumassa, ei pitkään aikaan. Mut ei mulla ole tietenkään näitä loputtomiin. Mut vielä vähemmän mulla on näitä hulluimpia niinku tarinoit teille kerrottavana, koska mulla on niin tyhmä tapa, et hei, mä muistin tän jutun, okei, tää on ihan helvetin hullu, mä kerrotan heti, mä en säästä tätä, ei mitään, mä kerrotan niinku heti, et se on tosi tyhmä tapa multa, et mä en säästele niitä hulluimpia, koska loppujen lopuksi mulla ei oo niitä enää, ja se on tosi tyhmää, mut mulla on oikeesti tosi paljon teille Storytime-videot kerrottavana, mä oon niin kiitollinen, että mä oon saanut kokea niin paljon, ja nyt mä saan jakaa näitä kokemuksia teille, ja en mä tiedä, mä oon tosi kiitollinen siitä, ja joo, eli mä halusin vaan selventää tän, ja joo, eli tää on Storytime-video, ja tää on periaatteessa siitä, kun minä ja mun frendi, sanotaan, että se nimi on Olli. Tää jätkä on ollut monessa mun tarinavideossa, joten joo, se nimi on tässäkin Olli. Eli me käyttäydyttiin kun 16-vuotiaat. Mä oon tippunut tän jätkän kanssa jäihin, pöllinyt sen kanssa vaahtosammuttimen, ja tehnyt niin paljon kaikkea tyhmää paskaa, että mä en voi uskoa, että mä oon 16. Mut joo, mä ajattelin, että tykkäätte tästä tarinasta, mä toivon, että tykkäätte. Jos te tykkäätte, pistäkää vaan ne peukut pystyyn, se oikeasti merkitsee mulle ihan helvetin paljon, ja me ollaan saatu melkein mun jokaiseen videoon, mikä mä oon upannut tässä lähiaikoina, yli 1000 likeä, joka on ihan helvetin uskomatonta, ja te ootte parhaita. Mut joo, sen pidemmittä puheitta, eikö mä vaan aloiteta. Eli mä oon puhunut tosi paljon tästä yhdestä tanssiteatterista, mikä on mun kämpän lähellä. Ja mulla ja Ollilla oli joskus tosi viisas tapa mennä aiheuttaa sinne kaiken näköisiä ongelmia. Ja mä en tiedä miksi just sinne, enkä mä tiedä ylipäätään, että miksi meidän piti niinku aiheuttaa tää ongelmia. Niinku aina, kun me oltiin siellä lähellä, me tuli vaan mieleen, että okei, mennään tonne, pölytään vaahtosammutin ja käyttäydytään kuin vitunmoiset mulkut, koska miksei. Eli mä olin yksi päivä Ollinkaa ja mä oltiin ulkona. Periaatteessa me vaan päätettiin, että okei, lähdetään ton koulun pihalle istumaan, koska me ollaan vitun luusereita, joten me mennään istu koulun pihoille ja katsoa lapsia, koska miksei. Ai niin muuten, se oli vitsi. Mä tiedän, että siellä on joku, joka on silleen, että oi ei, no vaan pedofiili. Se oli vitsi. Okei, kai. Mutta me mentiin ihan koulun pihalle istumaan. Se koulu on tosi lähellä sitä tanssiteatteria, eli sit koulun pihalta näkee niinku suoraan sen tanssiteatterin parkkipaikalle. Joten mä vaan mietin vähän aikaa, sit mä oon silleen, että hei, Olli, mennään tonne. Ja Olli on vaan silleen, että okei, mennään vaan. Ja me vaan puhuttiin jostain ihan random paskasta samaan aikaan, kun me käveltiin sinne. Ja mä otin sit puheeksi vaahtosammuttimet. Ja mä vaan kysyin Ollilta, että muistat sä, kun me otettiin tuot kerran vaahtosammutin. Ja Olli oli vaan silleen, että joo, että se oli hauskaa. Ja mä vaan silleen, että niin oli, että me on pakko tehdä nytkin jotain. Ja Olli oli vaan silleen, että okei, mennään eka sisälle ja mietitään, että mikä on semmonen juttu, mitä voisi tehdä. Ja mä vaan silleen, että okei, mennään. Eli me mentiin sen sisään ja me oltiin vaan silleen, että okei, mitä me voitais tehdä? Meillä on mitään hajua. Ja Olli on vaan silleen, että kato, tossa on ihan kivasti noita tötsiä. Eli siinä oli tosi paljon semmosia punaisia tötsiä. Ja me oltiin vaan silleen, että ei jumalauta, keksitään näillä jotain. Okei, mä en voi uskoa, että mä oon 16. En todellakaan, mä oon niin vitun tyhmä. Ja me pistettiin periaatteessa vaan niitä tötsiä se hissioven väliin, joten kukaan ei voi tilaa sitä hissiä, koska se näyttää varattua. Ja kaikki nyt on varmaan siellä silleen, että joo, haha, hauskaa, niinku. Mäkin tein kun mä olin 3. Mitä vittua, Nova? Sä oot 16. Mikä sua vaivaa? Ja joo, mä oon ihan samaa mieltä. Eli me pistettiin ne tötsät sen hissin oven väliin, ja kukaan ei edes tullu. Joten me oltiin vaan silleen, että eihän tää häiritse ketään. Ei tää oo kivaa. Mä haluan, että joku vittuuntuu meille, koska mä oon 3-vuotias henkisesti, ja mulla ei oo elämää. Joten me saatiin toinen ihan loistava idea. Me tiedettiin, että niillä oli tanssitunti kesken, siksi kukaan ei tullut. Joten me tajuttiin, että hississä on semmonen pieni kiva ominaisuus, jonka nimi on hälytysnappi. Ja me oltiin rappukäytävässä, missä kaikuu ihan kivasti, ja niillä on tunti kesken. Ja mikä on se parempaa, kun rupee rämpyttää sitä. Mä en oikeesti tiedä, mikä meitä vaivaa. Eli Olli meni vaan rämpyttää sitä hälytysnappia, ja mä jätin seisoo sinne. Kukaan
ei tullut sanoa mitään. Joten mä rämpytin sitä helvetin paljon. Joku huutasi, että nyt loppu se vitun rämpyttäminen, saatana, täällä on tanssitunti kesken. Ja me ruvettiin nauraa ihan helvetin paljon, koska me oltiin silleen, että okei, ilmeisesti jotain ärsyttää tää, mitä me tehdään. Joten meidän on vaan pakko jatkaa, koska me ollaan vitunmoisia mulkkuja. Joten Olli rupeaa rämpyttää sitä helvetin paljon. Ja sillä jätkällä, sillä vaan niinku kilahti. Se lähti juoksemaan perään, me lähdettiin karkuun, me juostiin sen koulun pihalle. Ja me vaan nauretaan ihan helvetin paljon. Me ollaan vaan silleen, että okei, me on pakko mennä takas tekee tota, koska me ollaan lapsia. Ja joo, eli me lähdettiin takas ja me huomattiin, että ne tötsät oli otettu pois siitä hissin oven edestä. Joten me oltiin vaan silleen, että ei jumalauta, tää jätkä suuttu paljon. Olli avaa sen oven, pistää tötsät väliin, menee hissin sisälle ja painaa sitä nappia pohjaan. Ja mä oon vaan silleen, että ei jumalauta. Mä olin vaan silleen, että ei, tää ei voi tapahtua. Olli vaan painaa sitä pohjaan ja yhtäkkiä me kuullaan, kun ovi aukee, se jätkä ottaa Usain Bolt moden päälle, lähtee juokseen niin nopea kuin se ikinä pystyy. Niin nopea kuin se vaan pystyy. Silloin liekit jaloissa, kun se juoksee niin nopeasti. Ihan kuin se olisi ollut sen elämän tehtävä saada meidät kiinni. Joten me oltiin vaan silleen, että okei, me lähdetään nyt. Me juostiin taas sen koulun pihalle, se jätkä ei edes ollut enää meidän perässä. Joten me oltiin vaan silleen, mihin se katos. Joten me istuttiin sen koulun pihalla, me oltiin vaan silleen, että okei, me ei mennä takas. Ja me nähtiin, kun tää jätkä, okei, sanotaan, että se nimi on Usain Bolt. Me nähtiin, kun Usain Bolt meni sen autoon ja se jäi vaan istua sinne ja se katsoi meitä päin. Ja me oltiin vaan silleen, että okei, mitä helvettiä. Okei, Usain Bolt ei näyttänyt miltään iloiselta, sillä ei ollut yhtään hauskaa. Minä Olli, me kyllä naurettiin, vilkuteltiin sillä ja kaikkee. Mutta tää jätkä näytti siltä, että jos se saa meidät kiinni, se potkii meistä paskat pihalle. Joten se oli periaatteessa meidän mielestä hauskaa, koska me ollaan oikeesti idiootteja. Minä Olli, me vaan chillattiin siellä koulun pihalla ja me vaan puhuttiin jostain. Ja me ei edes kiinnitetty tähän jätkään huomiota. Me oltiin vaan silleen, että ei se meille mitään tee, me voidaan puhua tässä jostain, miten sun päivä on mennyt. Niinku, kui tyhmiä me oltiin. Totta kai se Usain Bolt aikoo tehdä jotain, jos sitä oikeesti ärsyttää, että pari kakaraa tulee vaan sinne, leikkii hissi hälytysnapilla, vittuilee muille niinku, miten me oltiin niin tyhmiä? Ja tota, joo, eli minä Olli, me vaan puhuttiin jostain, ja me katsottiin sen koulun sivutielle, ja siellähän oli Usain Bolt. Eli tää jätkä periaatteessa vaan huutaa meille jotain, kävelee meitä päin, me lähdettiin juokseen, ihan tämmönen perus, me ei haluta jäädä kiinni, me juostiin hiekkatielle, ja me katsotaan sieltä kaukaa, niin ilmeisesti tää Usain Bolt jätkä oli soittanut poliisit, koska sinne tuli poliisiauto, ja se on semmoista aluetta, missä poliisit ei käy vaan huvikseen ajamassa. Moi, mitä teillä menee? Käytättekö te kypärää täällä? Vaan sinne pitää soittaa poliisit, että ne niinku tulee sinne. Joten me oltiin tosi paniikissa. Me lähdettiin juokseen ja se poliisiauto jahtas meitä niinkin pitkälle, että se pysähtyi sen hiekkatien puoleen väliin. Ja niinku ne oikeasti koitti saada meitä kiinni. Ne ei vaan koittanut säikäyttää meitä pois, vaan ne niinku halus vähän jutella meille. Ja me oltiin vaan silleen, että okei, me lähdetään karkuun. Ja sitä ennen, about kuukausi sitä ennen, me oltiin pöllitty sieltä vaahtosammutin. Joten ei kiitos, lähdettiin karkuun, oli kiva tavata, moikka. Ja mä asun niin lähellä sitä tanssiteatteria, että niinku joku päivä mä meen ulos, mä oon vaan silleen, että onpa kaunis sää, Usain Bolt seisoo siellä. On silleen, että hei poika, tuupa käymään täällä, mulla on vähän asiaa. Okei, mä en usko, että niin tulisi ikinä käymään, mutta jos kävis, se olisi perseestä. Mut joo, tää oli tämmönen pieni story siitä, kun minä ja mun frendi käyttäydyttiin, kun 8-vuotiaat saatiin poliisit perään ja Usain Bolt perään ja joo. Okei, mut mä toivon, että tämän päivän video oli teidän mielestä hyvä. Ja kiitti kaikille oikeasta positiivisesta palautteesta lähiaikoilta. Kaikki olette niin parhaita. Mun viime video sai niin hyvää feedbackia. Ja mä periaatteessa arvasin, että jengi on silleen, että Nova, miten vitussa sä saat sun mulkun venskarin väliin. Ja mä en vieläkään osaa selittää. Mä en tiedä. Mut joo, kiitti kaikille. Te olette parhaita. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!